Kansalaisareena on vapaaehtoistoiminnan yhteiskunnallinen vaikuttaja ja 140 järjestön kattojärjestö. Olemme jo 30 vuoden ajan edistäneet vapaaehtoistoimintaa Suomessa. Laadukkaan ja yhdenvertaisen vapaaehtoistoiminnan toteuttamiseen tarvitaan osaamista. Siksi tarjoamme koulutusta eri alojen ammattilaisille, viranomaisille sekä vapaaehtoistoiminnan koordinaattoreille. Hankkeidemme kautta haluamme varmistaa, että myös nuorilla on mahdollisuus vaikuttaa itselleen tärkeisiin asioihin. Ja me haluamme, että kuka tahansa voi lähteä mukaan vapaaehtoistoimintaan. Vapaaehtoistehtäviä voi löytää järjestöistä tai vapaaehtoistyö.fi-palvelusta. Vapaaehtoisuus on olennainen keino osallistua ja vaikuttaa. Vapaaehtoistoiminta tukee kansalaisvaikuttamista ja edistää hyvinvointia. Siksi sitä on tuettava ja arvostettava.